Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Ja tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Nyt on kesä ja yleensä kesäleffojen yhteydessä tulee toimintaa, seikkailua ja jne jne. Tämän vuoden kesäleffakattaus on ollut ihan jees tähän mennessä, mitä on nähnyt leffoja. Ja täytyy myöntää nyt, että ensi kuussa, kun tulee tosissaan tämä Baby Driver, mulla on tosissaan hommaa myöskin sen edessä, että mä arvostan, että annoin nämä kaikki Edgar Wrightin aikaisemmat leffat nyt tähän kanavalle virallisesti. Shaun of the Deadistä Baby Driverin asti. No mä teen vähän niinku tämän Chris Tuckman jutun, mutta mä en kuitenkaan voi sille mitään, mä dikkaan koko tyyppiä itsessään. Ja jos mulla on omaa aikaa tän niin sanotun loman aikana, niin jos joskin vaan mulla tulee sellainen into, että mä voisin myös tehdä tämän yhden jutun, niin mä ajattelin myöskin kokeilla tehdä Twin Peaks jutun. Mutta niin mä vielä katson tämän tilannetta vielä tarkemmin, mutta kuitenkin mä oon ihastunut tähän Twin Peaks-sarjaan vielä entistä enemmän, ja haluanko nähdä nämä uusia jaksoja? Rehellisesti sanottuna en. Mua oikeastaan ei kiinnosta nämä uudet jaksot ollenkaan, koska mun mielestä se, mihin tämä osa jäi tästä viimeisimmistä sarjoista, niin mun mielestä se oli jo täydellinen loppu itsessään. Eli jätti vaan niin kuin silleen, että open questions. Eli tämä on mun rehellinen mielipide. Mitä leffoja olemme saaneet tämän vuoden aikana toiminnallisesti? Me ollaan saatu aika mielenkiintoisia leffoja. Guardians of the Galaxy Volume 2, mikä mun mielestä on tosi hyvä. Fast 8, mikä mun mielestä oli ihan ok. Ghost in the Shell, mikä oli mun mielestä kanssa ihan ok. Logan, mikä on mun mielestä ehkä vuoden paras elokuva. Kong pääkallasharja, joka mun mielestä on kanssa suosikeleffa tälle vuodelle. Ja sitten tämä nimeämätön elokuva, mikä mainitaan kohta tässä listassa. Eli tosissaan, nyt mä ajattelin merkata teille kertoakseni, mitkä on mun suosikkitoiminta-elokuvia. Ja varmaan päällimmäinen kysymys jollakin on siellä toisella puolella, että mitä hän on valikoinut? No, tää on vähän semmoinen monimutkainen juttu kertoa, koska mä tykkään toiminta-elokuvista aika paljon, mutta mä en muista kovin monia. Ja mun fanitusluokka on silleen, että jos toiminta on täydellisen näköistä ja sen pystyy niin kuin näkemään kunnolla ja se on hyvässä niin kuin linjassa tarinan kanssa, eikä se lähde turhaan niin kuin silleen, että hei, nyt mä teen tämmöisen tempun, että katsotaan, miten se toimii tässä leffassa. Ja mä ajattelin, että mä kuitenkin otan semmoisia leffoja, mitkä on mulle siis ihan oikeasti mulle tärkeitä leffoja niin kuin toiminta-elokuvassa, mutta pidänkö mä kuitenkaan näitä ihan parhaina toiminta-elokuvina? En välttämättä. Mutta mä kuitenkin pystyn kuitenkin sen summaamaan, että nämä on mun suosikkeja ja mun all time favorite action-leffat on kyllä hiukan jo vanhanaikaisia. Mut siitä joku päivä muu myöhemmin. Nyt mennään vaan näihin perustoiminta-elokuviin, mitkä on mun mielestä suosikkeja. Mutta ykkönen kuitenkin on just se, mikä on mun the number one best. Ihan syystäkin. Joten kai, mutta kun lähdetään. 10 on Mad Max Fury Road. Mä ensin laittaa tosissaan Road Warriorin, mutta ajattelin, että Fury Road on kuitenkin kieltämättä, siis se on aivan saakelin komea näköinen leffa. Ja ennen tosissaan tätä uutta elokuvaa, niin mä en nähnyt näitä aikaisemmin Mad Maxia, paitsi Road Warriorin katoin tässä joskus varmaan 7, ei varmaan tässä enemmänkin vuosia taaksepäin. Ja mä katoin sillä ensimmäistä kertaa, mun mielestä oli ihan hyvä. Mutta tosissaan kun Fury Roadin traileri tuli nettiin, it was amazing. Ja leffan nähtyä teatterissa mä olin silleen, it's okay. Mut loppuun päässä kun mä katsoin sen uudestaan sitten Blu-rayna, se oli ihan saakelin komea elämys. Siis tää on oikeesti yksi hienompia toimintaleffa, mitä on koskaan tehty. Ja kyllä, jakaa mielipiteet, mä tiedän sen, mutta hyvin tehty. Ja vielä 70-vuotiaalta ohjaajalta. Now that's talent. Sitten numero 9 on John Wick Chapter 2. Ja nyt tosissaan, kun eilen tuli uutinen, että Mikael Nyqvist on kuollut 50 vuoden iässä, niin mä menen sen laittaa ensimmäisen osan John Wick-osasta, mutta vaikka mun mielestä onkin hyvä leffa, se on mun mielestä hyvin painostettu, että nyt oikeasti tulee semmoinen action-leffa, mikä niin kuin sankari oikeasti on merkityksellisessä matkassa, niin mun mielestä vaikka ykkönen onkin hyvä. Minä kuitenkin kakkosta lievästi parempana, koska mun mielestä siinä on paljon parempi toiminta, hyvin selkeästi enemmän toimintaa kuin ensimmäiseen nimellisesti. Ja mun mielestä siinä on oikeasti hyvä lopetus ja jatkumo kolmelle elokuvalle,
mitä mä ootan kanssa innolla. Eli John Wick 2 on lievästi sanottuna ehkä parempi ensimmäistä osaa, ainakin omasta mielestäni. Ja mä tykkään siinä elokuvassa monessa eri toimintakohtauksessa, mutta kuitenkin tarinallisessa on taas edelleen hyvää settiä. Mutta tosissaan, niin rest in peace Mikael Nyqvist. Greatest actor, one of the greatest Scandinavian actors is gone. Damn. Life is harsh. We have to deal with it. Okei, numero 8. Mission Impossible Ghost Protocol. Olipa yllätys. Elikkä laitoin tosissaan tämän sitten tähän jatkoksi. Koska nimittäin kaikista Mission Impossible-leffoista mun suosikki ylipäätänsä on kyllä ensimmäinen Mission Impossible, koska nimittäin se on vielä lievä sanottuna. Se on toimintaa, mutta se on niinku hyvin tämmönen espionage-elokuva. Mutta Ghost Protocol niin oikeasti nosti niin kaiken niin kymppilevelille asti ja näyttö oikeasti niin kaikille muille moderneille toiminta-alokuville, että näinkin voidaan valmistaa toimintaa. Ja tämä on just se, että mistä mä niin tykkään Mission Impossible, että siinä niissä ei paljon räiskitä mitään. Sen takia mä en lievästi sanottuna en dikkaakaan niin kakkosesta, koska se on hyvin John Woo-ish elokuva niin sanotusti. Mutta Ghost Protocol oikeasti yllätti mutkin valtavassa teatterissa, mä näin sen about 2 kertaa teatterissa. Ja mä etenkin tykkäsin siitä, että vaikka pahiksena onkin Mikael Nyqvistin näyttelemä hahmo, niin mun mielestä hän oli vain sivuhahmo ja tavallaan Edelman oli se the main bad guy, niin sanotusti, koska hän miettikää samoin Edelman pääsi puhumaan tässä leffassa. Now that's progress. Mutta mun mielestä Ghost Protocol-elokuvassa on mun mielestä hienommassa tuntit, mitä koskaan voi oikeasti olla missään elokuvassa. Ja Royce oikeasti tekee paljon töitä niiden eteen. Mä en malta ottaa tätä kuudelta osaa tietenkään. Siis se näyttää varmaan ehkä hyvää, että me ei vielä tiedetä sitä mitään. Mutta rehellisesti sanottuna Ghost Protocol on tyylikkäin, jännittävin ja sarjan kohdalta tämmöinen just mielenkiintoinen pala, että ei nyt oikeasti mennään tässä suunnassa, kertaa mihin tämä vie. Ja viides on myös hyvä, mutta se on vähän semmoinen, että it's kind of forgettable omasta mielestäni. Numero 7 on Zorron naamio. Mä tykkään tästä leffasta ihan valtavasti. Siis tämä on mun personal favorites niin kuin ihan kaikessa kesäleffalaajuudessa. Ja siis tämä on niin kuin ihan huippua. Eli sä oot saanut peruskonseptin, että sä lähdet tekemään tämmöistä Batman Begins-tyylistä elämäntarina uudesta Zorrosta. Ja mä muistan, kun mä näin tämän silloin kesällä 98 ilmestynyt, mutta mä näin tämän itse asiassa ensimmäistä kertaa 2000-luvun aikana. Muistaakseni, että se oli niin kuin, siis se oli niin moderni kuin voi olla. Mutta parasta koko leffassa on se, että siinä oli hyvin vähän mitään CGI-elementtejä. Mun mielestä siinä oli aika vähän sitä, tai itse asiassa ei ollenkaan, koska nimittäin nämä kaikki stuntit on tehty niin kuin precise, niin kuin traditionaalisesti, ja miekkokohtaukset on komeen näköisiä, ja etenkin niin kuin tykkää siitä, että niin kuin Martin Campbell on ottanut sen, niin kuin, joka teki myös Casino Royalenkin, niin otti nyt sen otteen, hei nyt oikeasti, nyt tehdään semmoinen kesäleffa, missä on hyvin vähän niin kuin tämmöistä niin kuin CGI-mättöä, vaan niin kuin keskitytään tarinaan ja toimintaan ja seikkailuaspekteihin. Mun mielestä Zorron naamio onnistuu tässä ihan oikeasti tosi hyvin. Ja totta kai Antonio Banderas on mun mielestä edelleen yksi hyviä Zorroja. Unohtamatta kuitenkaan, että TV-sarjan Zorro, mitä mä seurasin kakarana. Mutta niin kyllä Antonio Banderas hyvin korvasi sen. Sitten kun tuli Zorron legenda, niin se oli siinä. Siinä oli se. Siinä tulee enää Zorro-leffoja. Fuck it. I hate that movie. Okei, numero 6. Raid Redemption. Tää leffa yllätti mut tosissaan. Mä kuulin vaan tästä kehuja bla bla bla. Mä oon silleen, että it's gonna be that good. Mä haluaisin laittaa Raid 2 kuitenkin tähän Raid Perandalin. Mutta mun mielestä Raid Redemption oli mun mielestä entistä enemmän intensiivisempi kuin aattelee. Siis tää on kuitenkin melkein shot for shot kopio Dread-elokuvasta, mikä on tää uusin Judge Dread-elokuva. Mutta suoraan sanottuna Raid Redemption on kuitenkin paljon intensiivisempi ja se on periaatteessa yhden miehen sotaleffa tyyliin Chuck Norris tai nämä tämmöisten kunnon 80-luvun action-elokuvan, mutta kuitenkin tässä niin kuin haettu se, ei se realismin tunne, mutta se, että oikeasti niin kuin tehtiin semmoinen story, niin kuin mikä oikeasti niin kuin
toiminnallisesti toimii tosi hyvin. Siis miettikää, iso kerrostalon rakennus ja joka puolella tulee porukkaa vastaan. Se on vähän niin kuin videopeliä pelaisi, mutta semmoisessa oikein niin kuin hyperaktiivisessa muodissa. Se on oikeasti ihan saakelihano leffa. Numero 5 on Yöritari. Siis 2008 vuosi on jäänyt edelleen pään päähän ja mä muistan nähden. Mä näin itse asiassa tästä ensimmäistä kertaa tästä elokuvasta sen pätkän, kun tehtiin se rössinen mafioiden pankkiin, tai riomafioiden pankkiin tästä kasvusosasta. Ja mä näin sen niin kuin vissiin jotain kautta, mä en muista miten se oli, niin se oli niinku semmonen hieno niinku semmonen jännitekohtaus. Ja sitten kun koko leffan itsessään näki, tai Yöritarin leffan näki, niin se oli niinku... Siis se on edelleen toiminnallisesti hyvin luotua materiaalia. Mut se, että mihin Christopher Nolan mun mielestä Yöritarin palussa kuitenkin panosti enemmän, oli niinku se, niinku nyt oikeesti nyt ollaan toiminnan keskellä. Mutta kuitenkin Yöritari niinku panosti enemmän niin kuin tämmöiseen nyt oikeasti. Ja se, mistä mä tykkään toimintaleppoissa enintään, ja sitäkin mä tykkään ehkä Raidistakin tykkäsin kanssa hyvin, koska mä tykkään toimintaleppoista, missä on hyvin vähän niin kuin musiikkia toimintakohtauksessa sisällään. Miettikää vaikkapa They Live-elokuva, missä on Roddy Piper ja Keith David, niin se on se kujatappelukohtaus siellä kujan sisällä. Niin siinä on yhtään musiikkaa, mutta siinä kuuluu mättöä ja turpaan vetoa ja heitetään kaveria seinään ja maahan ja roskiksia päin. Se on just sitä parasta toimintaa, mistä mä tykkään. Ja just niin kuin Yöritarissakin, vaikka sitä toimintaa kuuluukin siellä, niin se niin kuin jossain kohtaa on vähän niin kuin pois läsnä, mutta se niin kuin tuo vähän jännitteen tosiaan mukaan. Mutta silloin kun Yöritarin palussa Bane ja Batman kamppailee keskenään, niin siellä Banein salaisessa piilopaikassa. Niin se on mun mielestä hienosti luotu, koska me tähän kuulemaan pelkkään mäisken. That's awesomeness. Mut kuitenkin Yöritari kuitenkin kuuluu tähän linjalle. Numero 4 on Taken. Tää on mielenkiintoinen valinta. Miksi Taken? Siis mä kuulin vaan tässä silloin, kun tuli 09 vuosi, niin... Anteeksi 07, joku vuosi kuitenkin. 09 joo. Niin tuo puheen, että nyt tulee Liam Neeson uusi toiminta-elokuva. Mä Liam Neeson toiminta-elokuvassa, give me a fucking break, will you? Mut tää leffa levisi kuin rutto. Siis hyvällä tavalla tietenkin. Siis tää leffa sai vähän samanlaisen maineen kuin Siegelin ja Van Dammen elokuvat niin kuin 90-luvun aikana. Mutta kuitenkin Taken otti semmoisen vähän tuoreemman lähtökohdan, että tää nyt oikeastaan on semmoinen pysäyttämätön niin kuin juoni, että tän Brian Millsin tyttö niin kuin kaapataan ja se niin kuin se viedään maailman toisella puolella kolkkaa ja Brian Mills on niin päättämätön kaveri, että ei, mä en jätä tätä asiaa tähän. Hän painelee tyttärensä perään ja hakee sen sieltä pois keinoilla millä hyvänsä, ja sen oikeasti näkee tässä leffassa nimittäin, koska harvoin missään kohtaa Brian Mills pysähtyy miettimään mitä se tekee, vaan se menee. Tosin ainoa action-leffa, missä mä nähden, missä Sankari istuu miettimään asioita omasta mielestäni, on Escape from New York, missä näissä kohtaa Snake istuu niinku tuolilla silleen what the fuck do? Mut silti niinku Takenissa Brian Mills oikeesti se vaan painaa menemään, tutkii paikat, mäiskii pahiset tietä niin hyvin kuin pystyy. Ja sen kidutussysteemi ja totta kai se The Infamous Phone Scene, siis se leffa on täyttä klassikkomateriaalia ainakin mun mielestä. Ja totta kai, kun kakkonen tuli, yeah, kolmonen, oh fucking shit. Ja nämä tuhannet parodiat, Taken, ja nyt nämä Epic Movien ja Scary Movien aikaisemmin käsikirjoittajan veljekset, Freak Bear Seltzer, on tekemässä elokuvaa Who the fuck did my daughter? Näin. Mut Taken kuuluu tähän kategoriaan. Numero 3, Captain America Winter Soldier, ei Civil War. Vaikka Civil War onkin hyvin tehty leffa, siis mun mielestä on aika parhaita Marvel-leffoja sitten Guardians of the Galaxyin ja Iron Manin, niin Winter Soldier kuitenkin yllätti mut ihan totaalisesti. Ja mä muistan, kun mä olin työpaikalla, ennessä työpaikassa, röökipaikalla, nyt yhden tyypin kanssa, mä en edes rööka, mutta silti jutettiin hänen kanssa tosissaan ja hän kertoi, että mitä leffa hän näki niin kuin viikonloppuaikana. Mä olin, että mitä sä hämäät mua?
Ja tota noin, niin, se kertoi mua tosissaan, mikä leffa näki, ja mä olisin, että oh, okay, I wanna see this movie too. Ja mä näin sen itse asiassa The Winter Soldierin sen viikonlopun aikana, no kerron ei kovin laillisesti, mutta anyway, wow. Ja siitä lähtien mä oon odottanut joka ikistä Rosson veljeksen ohjaama Marvel-leffaa. Ja Winter Soldier ei ollut vaan mun mielestä yllättävän hyvä, mutta se on mun mielestä yksi parhaita, mitä on tehty niin Marvel niin Legionassa. Ja siis tää vaan niin kuin toimii paremmin. Vaikka Civil War onkin eeppisesti komea, me saatiin se Spider-Man cameo siihen loppuun, niin jostain kuitenkin syystä mä pystyn kallistumaan enemmän Winter Soldieriin, koska siinä on hyvä jännite-elokuvan henki. Se ei ole yhtään mikään normaalimpi supersankarileffa, mikä tänä päivänä voi ollakaan. Se on ihan oma maailmassa, vaikka onkin Marvel maailmaa osiltaan. Ja mä etenkin tykkään niinku siitä, että kuten se käänne, että kuka tää on tää Winter Soldier, niin just se mikä niinku menee Civil Warissa, niin se on hyvin niinku luotu se konflikti. Mutta tää niin sanottu pohjustus tähän koko saakan tulemiseen niinku lisää näitä Marvel-leffoja Avengers Infinity Warin asti, niin tuo nyt on pakko sanoa oikeasti, että Winter Soldier yllätti mut enemmän kuin nämä aikaiset Marvel-leffat. Ja se on edelleen mun suosikki Marvel-leffoja niin tähän mennessä, että vaikka Civil War onkin hyvä leffa, mä en kuitenkaan pysty nostamaan sitä ihan korkeammalle, vaikka siinä onkin monta hienoa asiaa. Spider-Man niin edespäin. Mut silti, Winter Soldier. Numero 2, Terminator 2. Tuomion päivä. Siis James Cameron on mun mielestä tähän päivän mennessä semmonen ohjaaja, että mä aika lailla vihaan. Mä olen monen elokuvan vihalla tällä hetkellä päällä. Mulla on niin monta semmoista nimeä, mitä mä voisin mainitakaan. Howard, mutta tota, no, ei vaiskaan. Mun mielestä mä tekee hyvää leffa Hansolla elokuvasta, mutta silti mua vaan haittaa tää Hansolla elokuva tällä hetkellä. En tee videota erikseen, mutta fuck you, Kathleen Kennedy. Enkä vedä sanoa takaisin. Kuitenkin Terminator 2, ei vaiskaan. Pidetään vaan kuitenkin sen meritti, että ja ketkä haukkuu leffaa tai tekijöitä, antaa niitä tehdä sen, mutta mun on pakko sanoa tässä vaiheessa, this movie is fucked. Kuitenkin, Terminator 2, kun mennään taas kameroinnin takaisin vähän aikaa, pidemmässä aikaa, niin tota, anteeksi tuo äskenen. Hän on tehnyt mun mielestä hyviä leppoja. T2 on ihan eittämättä paras Titanicin jälkeen. T2 on semmonen niin kuin toimintaleffassa niin kuin, ja kaiken niin kuin paras elokuvissa se, että niin kuin, miten hyvin se on kuvattu. Ja vaikka tässä mun mielestä on toimintaa totta kai mukana, mä en kuitenkaan definioita tämä, niin kuin, että tosta taas niin kuin mikään toimintaelokuva. Vaan tämä on enemmän niin kuin skifi-elokuvan ja toiminta-elokuvan risteytys, missä on tosi vahva tarina pohjalla. Mutta se, mihin kamera niin kuin mun mielestä tähtäisi paremmin toiminnallaan kuin kukaan muu tämän päivän ohjaaja, on se, että se teki niistä mahdollisimman autenttisen, mutta samaan aikaan myös aika vähän hölmöjäkin. Mutta se, että niin kuin tarkoituspohjaisesti ensimmäinen osa on kuitenkin enemmän kuin trilleri tai kauhuleffamaita materiaali. Kolmas on todellakin ihan, että mitä vittua tätä tekemässä. Neljäs oli tylsä kuin helvetti ja Genesis. No, se löytyy kohta jossakin kerpparin hyllystä, koska mä en mitään halua omista kohdallaan ollenkaan. Mutta T2 näytti enemmän kuin sen toiminnan. Mutta se toiminnan keskellä, mitä siinä tapahtuu, niin mun on pakko mainita, että vaikka T2 onkin siis kaiken oikein parhaita skifi-elokuvia ja myös parhaita territory-elokuvia, mun mielestä siinä on ehkä eittämättä parhaimmat kohtaukset mistään Terminator-leffasta on tehty. Ykkösessä mulla on ainakin 5 suosikkikohtausta, mutta T2 kuitenkin kattaa niin kaikki parhaat leffakohtaukset niin kuin toimintaelokuvien rinnalla. Ja se ei ole niin eeppistä kuin olettaa. Se on oikeasti niin, niin minimaalista kuin pystyy olla. Ja mun mielestä mikään leffa ei tule päihittämään T2 tämän jälkeen. Paitsi ensimmäinen, mikä tulee kohta vastaan, mutta tosissaan kuitenkin sitä ennen kunnia mainintoja, mitä mä en tähän listalle ottanut. Tämä on vähän silleen, että nämä on vähän tämmöisen hölmön luokan toiminta-elokuvia. Ja numero 1 on Shoot 'em Up, eli melko lailla tyhmän tomppeli elokuva, niin kuin
niin se oikeasti vaan räiskinä erilaisissa asennossa, jopa seksin harrastajan sen yhteydessäkin harrastetaan ammuskelua pahikseen kohtaan. Mutta se on mun mielestä kuitenkin ihan viihdyttävyydessään todella hölmö elokuva, mutta ekan kerran kun mä näin sen, mä olin silleen, okay, this is entertaining as shit. Numero 2 on Face Off. Joo, mä tiedän, Nicolas Cage leffa. Periaatteessa mä kuitenkin halusin lisää tuohon aikaisemman listaan The Rockin, mutta mä tein kuitenkin tälle jatkumon jossain vaiheessa, en vielä kuitenkaan. Mutta tota no niin, Face Off tosissaan löytyy ja kunnialistalta, eikä varmaan sen takia, koska se on vaan niin over the top action movie ever made. Ja vaikka John Woo sen kuitenkin ohjas, niin siinä on niin monta John Woo-elementtiä mukana, niin kuin tyyli hidastetut ammuntakohtaukset ja ne saakelin kyyhkyiset ja kaikki tämmöiset näin, niin it's okay. Ja John Travolta suorastaan syö Vaukkangasta tässäkin kohtauksessa. Sitten mennään kolmossa vähän Canon Films-linjaan. Mä olen nähnyt Canon Filmsä jonkun verran elämän aikana. Mitähän mä olisin nähnyt? Vaikea sanoa. Masters of the Universe. Superman 4. Delta Force kuuluu mun mielestä yhteen parhaimpiin Canonin leffoihin. Joo, John Chuck Norrisin action vehicle, mutta saakeli kuinka se ampuu yli. Ja se on niin just suorastaan viihdyttävää silloin oikeesti. Lee Marvin is great. Chuck Norris is just Chuck Norris. Ja kaikki tämmöiset, mutta Delta Forcesta vaan ampuu yli. Ja Menahem Golan ja Joram Globus, joka teki nää leffat, niin oikeesti nauttii siitä, että ne tekee oikeesti niinku hands down one of the best action movies ever. We don't give a shit what people say. Ja mun mielestä Delta Force oikeesti niinku antaa semmosen kuvan, että ei nää tehdään oikeesti niin perseistä kuin halutaan, mutta silti nää on viihdyttäviä as hell. Numero 4 on Commando. Mun on, siis tää on mun guilty pleasure elokuva. Hands down. Ja Arskan ei parhaita leffoja, mutta oikeesti niinku tää on niin juustoa niinku voi olla. Siis tyhmiä one-linereita, tosi tyhmiä pahiksia ja oikeesti mun mielestä the mother of all greatest action movie shootout ever. Arskamaan painaa menemään rantuja pitkin, aseet messissä, sotilaat tähän vitusti ympärille ja samaan ampuu ja saa pikku haavoja. Vaan sen yhdessä kohdassa saa pikku haavoja, että yhdessä kohdassa vaan se, että sun ammuttu vittu jotain monta tuhatta kertaa päin pläsiä, niin ei. Jätkä vaan pysy vielä hengissä. Se on vaan niin typerää. Sitten numero 5, kun kunnia mainitaan Expendables-trilogia. No joo, myönnetään, mä en niistä kuitenkaan voi sanoa sen enempää hyvää, mutta mä tykkään kakkosta. Mun mielestä kakkonen oli ihan hyvää. Siinä oli just se, kun näet sen toimintakuvan rivittymän, missä on Arska, Norris ja Schwarzenegger ja Willis samassa kohtauksessa. Arska, Stallone, Willis ja Norris ja kaikki muut samassa kohtauksessa niin kuin mättää lentokoneen hangarissa porukkaa, niin siis se on vaan niin kuin it's one of those dream come true scenes ever made. Ja ykkönen tosissaan ihan jees, mut se ei vielä yllä parempaa. Ne kolmen oli lähellä mun mielestä semmoista niinku, että this could be awesome, but it was so much awesome-ish. Ja Mel Gibson mun mielestä oli hyvä pahis siinä, mut kuitenkin, anyway. Ja sitten numero ykkönen, kaikkein oikein paras action-leppoissa, tarvitsen sitä enempää sanoa. Yippee-ki-yay, motherfucker. Die Hard. Ja pieni selvennys. Kakkonen Harlin elokuvasta on hyvä. Mun mielestä se on hyvin tehty ja Harlin tekemään vastuullisesti Die Hard-leffa niin on varmaan ehkä ollut kaikille sen ensimmäistä kertaa, että that man. Mun mielestä kuitenkin teki hyvää toimintaa. Sitten Die Hard 3 on mun mielestä ehkä sarjan viihdyttävin osa. Se on oikeasti hyvä jännittävä, mutta siinä toiminta oikeasti rakentuu mun mielestä vähän tyhmästikin, mutta hyvin osuvastikin. Neljäs, no se on se komputerihakkerielokuva ja mun mielestä on ihan it's okay-ish. Ja viides, mä inhoan vitos Die Hard ja mä en voi sanoa sitä, että se on se a good day Die Hard. Mun mielestä se on niin kuin se on suoraan sanottuna Die Hard vitonen ja
It's shit. It's a piece of shit. I fucking hate that movie. It's really stupid. There's no John McClane. Bruce Willis is Bruce Willis. Action is so stupid and over the top. There's no script. There's no good characters. The villains are so much lame as they can be. And I really fucking I wanna fucking fist fuck this movie in his asshole and just twist it on out his intestines and just throw it on the wall and just piss on them. Niin paljon mä vihan tätä leffaa. Mut kuitenkin numero ykkönen, eli Die Hard, on se definitiivinen kaikkein oikein paras action-leffa. Ja minkä takia? Tarina toimii. Päähenkilö ei ole mikään tämmönen mikään kaiken tietävä supersankari tai antisankari tai tämmönen. Se oikeesti on normaali Matti Meikäläinen, joka joutuu tilanteeseen, mistä hänen pitää selvitä. Hän ei tykkää olla tässä tilanteessa, hän myöskin sen näyttää, mutta hän on kuitenkin vittumainen mulukku, mikä oikeesti osaa olla myöskin sekä myöskin viisas, mutta oikeesti todella idiootti. Samaan aikaan joissakin tilanteissa, mä en tiedä, oletko huomannut. Ja viidesosa, mistä mä tykkään tästä John McClanein hahmosta, on se, että sama joutuu näihin tilanteisiin, mutta se kuitenkin osaa lutviutua niistä pois, mutta se, että kun hän joutuu näihin tilanteisiin, niin kun mietitään ykköstä, se sattuu niin kuin sattumanvaraisesti, toisin sanottuna. Kakkonen, se on vähän niin kuin, että hän huomaa sen tilanteen, että aha, nyt on jotakin pahaa tekeillä. Kolmannessa, hänet herätetään krapulasta ja hän joutuu sitten pelastamaan kuin kaupungin sen takia. Okei, neljännessä, hän pelastaa tyttärensä ja sitten alkaa tapahtua asioita, mikä niinku linkittyy yhteen. Ja viidesosa on vaan silleen, että jaa, poika on Venäjä, lähden tämmöisen hakemassa pois sieltä. Oh my god, I'm old man, I'm here in the streets, you know, doing bad shit stuff, I don't care about civilian people. Mä oon jäänyt tällä autolla, auton katon ylittäjä, melkein nainen kuolee sisällä. Ensimmäinen toimii sen takia. Siinä on vitun hyvä pahis. Rest in peace Alan Rickman, one of the best bad guys ever. Toiminta on hyvin luotua. Koko elementti, kaikki tapahtuu pilvenpiirtäjän sisällä, on just niin kuin se pitääkin olla. Ja se on niin kuin, se menee yli, mutta se ei mene sille yli niin kuin, vaan se menee kuin silleen, että tämä on vähän niin kuin softcore pornoa kahtoa. Se on niin miellyttävän näköistä nähdä, että kaikki ne oikeasti tuntuu niin hyvältä, kun sä katsot sitä samaan aikaan. Hänen on, mistä mä tuon referenssin haen, mutta kuitenkin. Siis sä et voi mennä sen pidemmän Die Hard ykkösestä ylitteen. Mikään mulle leffa ei pysty tavoittamaan saa samanlaista henkeä. Paitsi teen kakkonen. Mutta kuitenkin, Die Hardissa on kaikki elementit kohdallaan. Ja kyllä mä ymmärrän, että jatko-osia tehdään toimintalopuilla, mutta kun Die Hardissa se vähän laski just siihen systeemiin, että okei. Se oli siinä. Ei tästä leffasta voi mennä sen enempää ylitte. Ja mun on pakko sanoa, että aina kun mä näen Bruce Willisin tänä päivänä jossain toimintaleffassa, niin en mä halua katsoa sitä. Mä oon silleen, I don't give a fuck, jos olet mukana siinä. En mä voi välittää mittuakaan. Koska sä et ole enää mulle mikään John McClane. Sä oot Bruce Willis, sä oot jossain leffassa mukana, sä näytät itseäsi siinä. Kun Bruce Willis on John McClane, ykkösestä kolmososiin asti, siis neljä osin niin Die Hardissa, niin se riittää mulle. Viidesosa on mulle täyttä koiran kakkaa kissanlaatikon seassa. Se ei ole mitään. Se on niinku fuck it. Ykkösestä nelosen asti mä vielä tykkäsin Die Hardista. Vaikka nelonen onkin vähän silleen, mut silti se ensimmäinen, joka oikeesti tuli vastaan ensimmäistä kertaa, mä oon nähnyt sen monta kertaa, mä ajattelin vielä jotkut päivässä katsoa uudestaan sen. Se vaan niin kuin on niin tyypillisesti hyvää toimintaleffa amerikkalaisittain, ja siinä ei ole mitään virheellistä. Ja niitä tuhansia kopioita tehdään tänäkin päivänä, of course. Mutta mikään muu leffa T2 lisäksi ei tule nostamaan Die Hardia sen korkeammalle. Tämä on mun kohdalla, ja varmaan kaikkien muiden kohdalla, definitiivisesti paras action-leffa, mitä on koskaan tehty. Ja se pysyy virallisesti yhtenä kaikkein oikein parhaana action-leffana. Ja se vittu sijoittuu jouluun. Holy hell. Mut ei mulla sen kummosempaa. Tässä oli mun top 10 listalla.
Perjantaina mä käyn arvostelemassa uudemman Transformers 5. En tosiaan odota leffaa, mutta mä toivon, että se olisi sellainen tosi typerä leffa. Ja ennakkoon puhuakseni, en katso nelosta. En halua nähdä sitä, koska mitään voin sanoa suoraan, että ei kiinnosta paljon vittuakaan. Mut anyway, tää on mun lista. Mitkä on teidän suosikkia toiminta-elokuvista top 10 listana? Ja perustelukin saa antaa, jos kiinnostaa laittaa, mutta kuitenkin Die Hard All The Way is one of the most best and greatest action movies ever made. Bar none. Tämä oli tässä näin perjantaina. See ya.